Ai, čekur labai ilgai pas jūs, ane? Spaikis, jo. Jo, kur niekas ne. Spaikis. Oi, kulta, kun hän on. No nyt eri, vähän ihmeelliseen aikaan, no, kun yhtäkkiä tänne esittelyyn, niin se ei ole hauskaa pikkukoiralle. Voiko hän olla ihan aikaisin niin paljon pienempi kuin luulisikaan? Moi, kulta, haluutsä nämiä? Haluutsä? Totta kai haluun nämiä. Keip kaksi sirä. Ой, не знаю. Не мало шла. А, йо, тане йо хэнен. Tämä ei ole hänen hoitajansa, joka toimi. Ei osaa sanoa ihan tällä hetkellä kuulumisia, mitä kuuluu pikkukoiralle, mutta ihana hän on. Ihanasti. Ihan hyvässä kunnossa hän on täällä. Ai, lelu. Lelu, ei voi olla totta. Hän on niin iloinen. Hän haluaa kanssa lasten lelun. Vaikka lapset leikkii koirien lelun. Niin leikkii. Hän haluaa lelun. Ihana. Moi, kun ihanahan pääsi omaan kotiin.